Huomenna mennään kalaan. No, se olisi ihan hienoa lähteä taas. Vähän on ollut tässä työpainotteista, niin ei ole ihan päästy niin paljon ongelle kuin haluaisi. Mm. No sulla oli se listaus, minkä sä olit talven aikana tehnyt niistä järvistä, minne sä haluut. Niin mikäs nyt oli? Siellä oli ikuinen toivotaan lista. Niin, että se toivotaan lista. Mulla on se oma, mutta se liittyy tuonne... Tuossa Hämeen suunnalla useampikin semmoinen järvi, mitä mä oon kattonut. Mm. Ja siellä nyt ajattelin, että jos me soutuveneellä huomenna lähdetään, niin mä tuossa katoin tuollaista yhtä järveä, hyvin erämaahenkinen järvi, pieni. Mm. Ainoa mikä siinä, niin siinä on iso suo lähellä, mistä aivan varmasti on tummentanut sitä vettä. Et en tiedä, onko se ihan optimi, mutta tarina kertoo, että se on todella syvä ja siellä on paljon penkkoja. Niin vois käydä katsoa, olisiko siellä haukikutenut ja löytyisikö sieltä penkolta kalaa. Mutta se on kyllä ihan hasardi. Siitä ei tiedä yhtään mitään. Et se voi olla siitä ihan täys pummi, mutta se kuuluu vähän tähän lajiin. Mm. Mutta sitten sulla oli joku toinenkin. Toinen oli sitten vähän isompi. Pikkasen isompi järvi tuossa, mitä mä oon katsonut jo pidemmän aikaa. Että oli vähän semmoinen ajatus, että se olisi semmoinen matala, selkeästi rehevämpi. Mutta en tiedä siitäkään, kun en ole koskaan käynyt, niin täytyy käydä vähän tutkimassa. Mm. Mutta molemmissa on vähän se ongelma, etenkin tuo pienempi järvi, että siellä ei mene kuin yksi ainoa tie järvenrantaa. Joo. Ja siellä on joku rakennus. Mm. Ja kun mä nyt tuossa vähän tein sissityötä, niin se ei ole ilmeisesti kenenkään mökki, vaan se on joku kurssi kautta. Joo, mutta sehän on niinku jo potentiaalinen juttu sitten siinä. Oh, eli sinne voi päästä. Mm. Tuo isompi järvi on helpompi, siinä on selkeästi yksi uimaranta. Joo. Ja kun sitä katsoo kuvaa, niin siinä on iso parkkipaikka. Mm. Niin sinne saisi jätettyä pakettia ja todennäköisesti soutuveneen tuupattua veteen. Joo, eikä olisi kenenkään tiellä. Ja tämähän on se pointti, että sä voi mennä, jos ei ole paikkaa venelle. Kenen tahansa maille ei saa parkkeerata. Ei saa. Se on maanomistajan omaisuutta se maa siellä, että ei ole mitään asiaa, jos ei ole lupia. Ei ole. Mutta oliko sulla nyt sitten joku henkilö, jolle soittaa vai? Kalatalousalueet kartalta palvelusta löytyi kalatalousalueen vetäjän numero. Mm. Mä soitin hänelle. Ja kaveri vähän aikaa raapi takaraivoonsa ja sitten hän ilmoitti, että tolle sä voisit soittaa ja kysyä. No niin. Mä laitoin sille viestiä ja mä varoittelin, että mä saatan soittaa tänään. Okei, no soitan nyt sitten, niin sitten selviää, että saako sinne mennä vai eikö sinne saa mennä. Soitetaan. Ootas, kun mä katson sitten vaikka silloin aikaa sen Väyläviraston ja tuon kalastusrajoituks.fin kannalta. No Kuusisalon Jyri Kalastajan kanavalta, morjesta. Vähän sulle laitteli viestiä tuossa männän viikolla, muisteletko? Tai muistatko? Oli vähän ajatus, että olisi käyty siinä yhdellä pienellä järvellä katsomassa ja siinä ilmeisesti on joku mökki, mutta ei ilmeisesti kenenkään yksityisen mökki. Ja katteli, että sinne meni tie ja siitä olisi maltillinen matka rantaa, että siitä saisi todennäköisesti soutuveneen tetsattua. Teet sattua siihen lammikolle ja käydä vähän kurkkimassa, että mitä siellä tapahtuu. Mitähän siihen mahdetaan suhtautua? Onkohan se varattuna se kiinteistö sitten, että olisiko siellä paikalla joku, tiedätkö yhtään? Okei. Okay. No mutta mehän voidaan tehdä sillä, että tehdään sitten varasuunnitelma, että jos siellä nyt sattuu sitten joku olemaan paikalla, niin ei viitti mennä sitten häiritseen ketään. Mutta se on semmoinen paikka, että siihen voi siis jättää parkkiin auton. Ok, eli saa jättää siihen pirssi. No mutta jos me nyt mennään ja jos tulee jotain kyselyitä tai muita sinulle, niin tiedät, että ketä siellä on, että ollaan ihan hyvällä asialla, eli onkin asioilla. Mutta hei, suuret kiitokset sinulle. Palataan asiaan. Kiva, moi. Eli se oli ok? Ei ollut mitään ongelmaa. No niin, hyvä. Se on ilmeisesti, sano vaan sitä, että siellä saattaa olla porukka. Se on semmoinen paikka, että sinne saattaa tulla joku viettään siis iltaa. Siinä on joku nuotiopaikka ja muu siinä rannassa. Okay. Eli jos siellä on porukkaa, niin sitten ei mennä. No niin, ei tietenkään. Hitotetaan toi toinen järvi sitten hantaakin. Joo. No mut hei, mä katsoin tässä nyt sillä aikaa ton kalastusrajoitus.fiin ja ei siellä ole yhtään mitään rajoituksia. No ei noin pienellä järvillä varmaan yleensä ei ole. No ei tietenkään, ei sinne on istutettu siihen vaikka jotain ankeriaita. Niin, juuri tai jotain näin muita. Mm. Niin se on katsottava. Ja joo, sitten meillä nyt ei haittaa, kun me ei olla polttomoottorilla menossa, mutta Väylävirastolta kannattaa käydä aina niin katsomassa se
että jos on tilanne, että mennään uudelle vedelle, niin käydä katsoa isommalla veneellä, etenkin jos olet menossa. Koska on, siis edelleen on moottoritehorajoituksia, sitten on jopa moottorirajoituksia, ettei saa käyttää moottoria ja lainkaan. Ja sitten on vielä nopeusrajoituksia. Mm. Mutta se on kätevä, kun googlaa tosiaan vaan, että Väylävirasto ja vesiliikennerajoitukset, niin sillä löytyy toi noin. Joo. Suoraan toi karttapalvelu. Se nopeusrajoitus olisi kaikkien paras, kun se ei rajoita kaluston käyttöä. No se olisi joo. Mutta niitä nyt ei, no niitä on lisääntymismäärin. Niin, toivotaan, että lisääntyy ne ja vähenee noin. Mä en usko, että tuolla järvellä on, koska jos ei siellä ole mitään varmaa laitureita eikä rantojakaan, niin kuka siellä nyt käy sitten mitään ihmettelemässä. Mutta ihan hyvähän se nyt on kattoo, että ei se haittaa vaikka siikaa. No mutta tehdään semmoinen suunnitelma, ajetaan huomenna alkuun sinne, käydään kattoon se paikka. Jos siellä on porukkaa tai se on ihan mahdoton se ranta. Kaveri sanoi tuossa puhelimessa nopeasti vaan, että kivinen se on kuulemma se rinne ja ranta. Mm. Että siinä sitten katsotaan, että jaksaksä ja kantaa sitä venettä. Kiva, kiitti. No kyllä sä jaksat. Ja mä sen tiedän. Mutta jos se ei nyt jostain syystä saada, niin sitten vaihdetaan paikkaa. Joo. Eikä muuten siellä toisellakaan järvellä mitään. Joo, ei se on. Se on niin iso vesistö, että siellä todennäköisesti on isompaakin venettä. Että ainakin katteli, että siellä on sellaisia laitureita ja muita. Mm-hmm. Mutta ei mitään, lähdetään huomenna seikkoille. Mm. Mutta mitäs kalustoa me nyt pakataan mukaan? Haukivieheet. No, pitää siis vähän rajata. No joo, kevyt setti täytyy ottaa. Katsotaan. Lusikoita, jikeä, kumeja. Hauki-jike. Varmaan täytyy ottaa varmuudessa joku jikivehkeet kanssa, että jos siellä sattuu olemaan kuha tai ahventakin. Mm. Tai sitten ei oteta. No meillä koko ilta aikaa miettiä, mitä otetaan. No niin. Siitä se näkee aamulla. Kyllä. Ei muuta, lähdetään touhuille. Tämä on mielenkiintoista. On katsottu tuossa parikin eri järveä, vähän erityyppiset. Vähän sillä ajatuksella, että aloitetaan toisesta, katsotaan minkälainen on meininki. Jos on aivan mykkää, niin mennään toisille. Ja tämä ensimmäinen on pieni, aika luonnon kaunis järvi, ainakin satelliittikuvien perusteella. Ja järven profiili on tosi mielenkiintoinen, että vaikka on pieni järvi, niin järvessä on syvimmillään kohta kuulemma lähemmäksi 20 metriä. Ihan tarkkaa tietoa ei noista kartoista löytynyt, mutta lähdetään vähän kurkkimaan ja katsomaan. Ja tätähän tämä seikkaileminen on kaikkein hienointa, kun ei ennalta tiedä juuri mitään. Mutta kato, me ollaan maalla. Täällä haisee lanta, mutta tämähän on se, tää on se aika vuodesta, kun sitä levitetään pelloille. Olemme maalla, kyllä. Todellakin. Mutta haukivehkeethän meillä on mukana, eli oletusarvo on, että molemmista saattaisi löytyä haukea. Kyllä, varmasti. Ja varmaan ainakin se pienempi on semmoinen, että siellä on lämmöt semmoisia, että hauki on varmaan kutenut jo. Vähän veikkaan, että on kutenut jo molemmilla. Mm. Että ne on sellaisia järviä, että vaikka se syvempikin on vähän karumpi, mutta kuitenkin onnea. Ja tänäänkin iltapäivälle luvataan taas 17 astetta lämmintä. Eli kyllä mä veikkaan, että tuolla on kutupuuhat jo pääsääntöisesti tehty. No, sehän nähdään sitten. Joo, no se selviää, kun päästään perille. Mutta haukea joo, ei otettu muuta kuin soutuvenen ollaan liikenteessä, niin ei mitään sekakalastusvehkeitä nyt, vaan kevyet haukivehkeet. Suurimmillaan pariakymmentä senttiä on nyt kumit ja pienimpään tosi 10-12 senttiä. Se on meina oikeasti hämmentävää, miten isokin hauki kudun jälkeen välillä iskee raivolla ihan pieneen. Ja sitten kun ravintokalana varsinkin toisessa järvessä kuulemma on paljon pasuria, niin se, että se pieni pasuri, kun se on tähän aikaan vuodesta kanssa vähän niin kuin kutupuuhissa, niin sitä on äkkiä paljon ja se liikkuu, niin se voi olla, että se on monella vesistöllä ihan käytännössä se hauen pääravinto. Niin vähän semmosia pienempiä lättänöitä kans matkaa ja vähän pari ihan uuttakin viehetyyppiä, tai ei tyyppiä, vaan ihan uutta viehettäkin otin tossa mukaan. No pääsee vähän testaamaan. Se on se kaikki. Siinä taas tulee moninaista ja pääsee hakemaan kokemuksia, mutta
Jos kalastuksessa pitäisi joku, mikä opettaa kaikkein eniten, mistä saa niin kuin, ainakin itse saan eniten oppia ja kokemusta, niin on nimenomaan se, että pyöritään oikeasti uusilla vesillä niin usein kuin vaan pystytään, koska siellä joutuu aina aloittamaan nollasta. Vähän voi saada jotain tietoa, mutta kun kalassa ei ole koskaan ennen siellä käynyt, niin on hieno lähteä ihan ensimmäisiä pistoja tekemään. Joo, no, jännää. On pikku teitä täällä kurvaillaan ja ajellaan varovasti ja mennään kohta tutkiin. Tähän mennessä Jyri analyysi vesistöstä, uudesta vesistöstä. Vähän karu ainakin tää päätyy, että tosi jyrkät rantapenkat. Ei mitenkään erityisen paljon, ei täkykalaa, ei haukia. Tärpinkössä pari kertaa kävi näppäsemässä tuossa, mutta Annemaaritilla, mutta ei niinku. Täytyy kohta ajella tuohon toiseen päähän järveen ja lähteä tekemään tutkimusmatkaa siinä. Niin, ja sanoit jotain tästä veden väristä vielä. Veden väri on tosi tumman punasta. Eli viittaa niinku tommosiin valumavesiä. Tuollahan on selkeästi valuma-alue tuolla järven toisessa päässä. Et todennäköisesti sieltä tulee jonkun verran humusta. Se nyt ei kaikkea kerro missään nimessä, mutta ehkä nyt ihan tyypillisi haukijärvi ole tämä. Et. Joo. Mutta emme me luovuta. Haravoidaan. Haravointi jatkuu siis. No niin. Tehdään sellainen juttu, että huitastaan käyden tuo järven toisessa päässä. Mä luulen, että se voisi olla ihan fiksu. Näkee sitten ainakin miltä siellä näyttää. Sitten varmaan jossain vaiheessa katsii toi ihan pää. Toi kulma kattoo kanssa. Niin. Lähdetään tonne ja tullaan tuulen mukana alaspäin. Käydään tutkimus vähän. Joo. Näin täytyy tehdä. Pitää ottaa toi anchory pois. Tää kyllä tää soutuvene on aivan loistava väline. Tää kulkee niin sulavasti pienellä teholla. Et verrattuna siihen meidän jonboottiin, niin paljon ketterämpi. Kääntyy ketterämmin. Toki tuo rannas joutuu vähän temuaan enemmän, mutta niin painavan pitää on, mutta Mut suunta vakaan pitää. Se on sitten, vaikka lähtee kuinka pienellä veneellä liikkeelle, niin hyvä muistaa, että veneessä pitää olla ne tietyt vesiturvallisuusvälineet. Siis samat isossa ja pienessä veneessä niin. Äänimerkkiantolaite ja aina liivit päällä. Niin, tai kuiva puku. Niin, no liivit kannattaa olla päällä pikkuveneessä ihan vaan senkin takia, että sillä säästää tilaa. Sitten mela tai airot. Niin. Äyskäri tai joku muu vastaava tyhjennysväline. Juu. Ja sit jos on vierailla vesillä, niin sit pitäis ilmeisesti olla se merikartta, mutta
Joo, mutta eipä tällaisilla järvillä siitä tarvitse puhua, kun ei näistä ole mitään karttoja. Ei ole karttoja, ja sitten toinen asia, että kun näkee rannasta rantaan, niin... Mä veikkaan, että tällä järvellä on pikkasen liian hapan vesi, että tää olisi hauelle niin kuin ihanteellinen ympäristö. Niin, tää järvi on kiva, kun täällä ei ole joka nurkan takana mökkiä. Niin ei tarvitse niin kauheasti pitää sitä etäisyyttä tuonne rantaan. Niinpä. Et muutenhan nykyään kalastuslaki ei siihen enää sano mitään etäisyyksiä, mutta häiriön kieltää kylläkin. Kannattaa valita sellaisia vesistöjä, missä pystyy kalastamaan riittävän kaukana rannoista. Just näin. Tai sitten on paljon sellaista rantaa, missä ei ole mökkiä, koska ei nyt kukaan halua kalapäivänsä pilata sillä, että on hirveä vääntö jonkun kanssa. Soputilaa antaa kaikki varmasti mahtuu. Kuinka syvää täällä? Tuossa oli tällainen ihme kannas tuossa välissä, missä nousi niin kuin se oli kivi ja nousi niin kuin 1,5 metriä. Täällä taas syveni 5 täällä päässä. Ja nyt alkaa joku, taas madaltaa. Täällä piti jossain olla joku 6-8 metrin monta. Se oli tuossa aikaisemmin. Voisit tuota tehdä sillä, että tiputetaan tähän ankkuri. All right. Enemmän. Tuossa on tuommoista, täällä on niinku kovempaa pohjaa paikkoa, tällaista kivikkoa, että vähän vaihtelevampi pohja tässä poukamassa. Menee kylkijumiin, kun tässä istuu. No sit pitää ryhtyä heittää. Joo, kramppaa. Täällä on ainakin ihan tyyntä nyt. Ei tähän ei tuuli osu. Niin. Aivan tuulta oli tyyntä. Mistä tulee kala? En mä tiedä, mutta... Et sä tiedä? Yritetään. Heitetään johonkin suuntaan. Parhaiten pyytää se viehe, joka on vedessä. Ai niinkö? Otan ton mun vavan alas, niin sä et huitaisi sitä jontkaan. Laittasit mut uimaan kumminkin. En laittaisi. Hehe. Tämä väri ei ainakaan herätä mitään mielenkiintoa. Täytyy vähän jumpata tuota värimaailmaa. Katsoo vähän toiseen reunaan. Tähän mennessä toi on ainut mikä on... Särki on antanut niin. Ainoan tapahtuman. Laitetaan tota vähän tummempaa. Mut silti tämmöstä punertavaa motor oil. Juu, motor oilia ja vähän isoa kultahilettä. Katsotaan, olisiko se avain onnea. Kohtuu kuitenkin kirkas toi vesi, mutta tummani. Näytä siinä nyt sitä uintia. Toi ainakin glitteri loistaa melkoisesti. Muuttuu tosi nopeasti ihan punaiseksi toi, kun menee vähän syvemmälle. Testataan sitä seuraa. Terve! Terve vaan, tehän taisittekin löytää hyvin niillä mun hatarilla oppailla. No ei, kiitos ohjeesta. Ihan mielenkiintoista oli käydä tutustumassa
kyllä uuteen järveen. Pieni muotoinen, hyvin erikoinen. Todella syvä kohta tällä montulla. Sitten toisessakin puolella vielä pieni monttu. Löytyi jopa kivikko tuolta toiselta kulmalta. No joo, on siellä semmosiakin, mutta kyllä mun piti ehtiä, piti ehtiä vähän jeesaamaan, kun ainahan noissa rojuissa on raahaamista, ja kun ei mitään ramppia tähänkään lampeen ole tehty eikä tehdäkään. Niin... No tärkeintä nyt oikeastaan oli se, että saatiin lupa tulla. Et se nyt on se yleensä, että joku antaa jonkunnäköisen suostumuksen, niin ei tulla omineen tänne pyörimään niin sanotusti toisten maille. Niin, ja tietysti kyllähän tommosille, jotka osaa kysyä, niin heille helposti lupa annetaan, koska kyllähän se kalusto voi sitten olla tiellä, mistä sitä koskaan tietää, kuka menee pelloilla, kuka menee mettään tai kuka menee mökille. Eli kyllä mökkiläisiltäkin varmaan lupia saa silloin, kun he ei ole siellä, mutta joo. Kyllä ne on kiukkusia kuule, jos oot sinne parkkeerannut autos. Toisten mökkiä jo ei sitä niin voi tehdä, että kyllä se täytyy. No meillä ainakin lähtökohtaa se, että jos lähdetään uusille vesille eikä löydy, kun niin kuin tässäkin tuntuu olevan 1-2 tienpätkää, millä tähän pääsee järkevälle etäisyydelle, niin vähän selvitellään, että kenenhän mahtaa olla ja mistä saisi kysyä. Niin se on tietysti kaikille, ketkä retkeä tekee johonkin uudelle järvelle, niin se ennakkotieto kannattaa ottaa ja sen saa helposti selville, että ketä maanomistajia siinä on, ei ne kiellä, kun ne tietää, että sinne mennään kalastelemaan. Kyllä kalastus on semmoinen harrastus, että sitä niin kuin kannattaakin myös kannustaa. Et tietysti sitten, jos sattuu niin käymään, niin kyllä tiedän tapauksia, missä on sitten sanottu, että ette ole tervetulleita, niin sitten on parempi vaan todeta, että sitten ei voida mennä. Sitten niitä joku uusi järvi. Niin, kyllähän Suomessa järviä on ja niitä on paljon kalastamattomia kohteita ja tietysti ei tämä teidänkään paatti nyt ihan köykönen ole, että olen mä nähnyt paljon kevyempiä, että lähdetään kanootilla tai pumpataan joku kumipaatti tuossa, mutta tietysti tämmöisenkin saa, kun on tässä saa jo vähän kantaa joo, mutta no, niillä mutta nyt pääsee sitten helposti. Näyttää kovalta tiimiltä, menehän noin. Joo. Mahtako tässä olla mitään? Mä kattelin, tuossa oli joku, olikohan toi joku nuotiopaikka tuossa rannassa, niin saakohan sitä käyttää? Joo, kyllä me sitä saadaan käyttää. Et tehdään tulet vaan, joko rupeaa nälkä olemaan. Lähdetään vähän tarinoimaan nuotiolle. Voi olla itse asiassa vähän miellyttävämpääkin, rupeaa vattakurni. Niin, ja kyllä tässä tänään on tuulla puhaltanutkin, että onneksi edes aurinko paistaa. Tää lämmittää jo kovasti, mutta... Mennään vaan tuonne rantaan. Ja joo. Kalakaverikin voi olla sitä mieltä, että olisi kiva käydä rannassa. No, tää kyllä, joo, ja jos eväitä näkee, niin on se niistäkin aina innostunut. Kyllä. Askali on aina mukana. Mutta lähdetään rantaan. Mennään vaan. No, tää on tosi pieni, mukava erämaahenkinen järvi. Eikä ole meinaa pitkä matka isoihin kaupunkeihin loppupeleissä, että ollaan niinku oikeesti lähellä kaikkea, mutta silti ihan erämaassa. Tosi makea paikka. No joo, siis tämmösiähän on Suomessa ja tässä lähialueellakin on paljon, mutta ei ihmiset nykyään kuule, ei ne uskalla, jos auto ei näy, niin eksytty ollaan ja se on surkea homma, mutta kyllä niitä tietysti on vielä semmoisiakin kavereita, jotka todellakin uskaltaa lähteä ja sitten onkin hienoa. Eikä häiritte autot. Päästään aika helpolle. Ei meidän tarvinnut kantaa kuin 100 metriä vajaa vedettä tuohon. Niin. Päästiin teutaroimaan. Saatiin nyt sen verran kokeiltua, että ei tämä ainakaan happikato ollut ei, kärsinyt. Joo, ei, kyllä siellä kaloja nähtiin ja se siitä kiinni. Että... Niin, ja joku vähän siellä sätkyttelikin. Mutta... Niinpä. Mutta se, joka paljon kalassa käy, niin kyllä se senkin tietää, että se nollakin on saatavissa. Oho, helposti. Mites mikä tämä kalasto on nyt sitten? Et nyt kun sä oot siinä, niin ajattelin sen verran haastatella, että tietysti peruslajithan löytyy. Kyllä me tuosta ahvenia nähtiin. Todennäköisesti oli jonkun verran siikojakin seassa. Haukee ja sitten tietysti särki, lahnat ja jopa ankerias. Ankeriastakin, okei. Okay. No tää on sen verran karu kuitenkin rannolta. Ja toi pohja, kun katsottiin, että toi ei saa ihan niin kuin mutavellia, toi ei ole. Että tuossa on vähän kuin otti sitä sormiin, niin... Hankas vastakkain, niin tunsi selkeästi hiekkaa, että on niin kuin hieta pohja, niin varmaan on rapujakin. Niin, oli. Ai oli, okei. Oli, joo. Eli perinteinen Rapujärven tarina. Joo, Rapujärven tarina. Eli kyllä tässä jokirapua pikkupoikana tultiin pyydystään niillä ihan kaikki sen vanhoilla systeemeillä. Eli opittiin järvestä särki,
laitettiin tikun nokkaa ja toinen pää kuorittiin sitten, että sen löysi sitten. Ja ihan siihen syvyyteen vaan rannasta laitettiin, mistä yletettiin se kädellä nappaa. No niin. Et se tikkupyyntihän on todella tehokasta, jos on kyseessä jokirapu. Täplän kanssa taas täplähän viihtyy vähän syvemmällä. Muuta ei sekään pidä täysin paikkaa silloin, kun niitä tänne reittivesiin istutettiin. Niin ei ollut vielä edes tiedossa, että niitä on noin, mutta kyllä vanhalla konstillakin saatiin. Täpliäkin? Joo, ihan samalla lailla. Ollaan itse oikeasti tavoitettu melkein parhaiten täplät, mutta yli 2 metrin vedeltä, mutta kyllä joo, siis tietysti riippuu vähän pohjan muodosta ja muusta. Mutta tämähän on ihanteellinen väri tässä järvessä ravulle, että se on tuommoinen pikkasen kuitenkin tumma. Joo. Ja sitten taas ravustuksen kannalta kirkas. Niin, molempia. Alkaa nuotio hiipuu ja kalapäivä rupeaa olemaan ohi. Oli hieno kokemus, kiitos vinkkeistä. Kiitos, että saatiin tulla. Kyllä tää on, niin kuin, tää on kalastuksen suola. Ei voi sanoa numero yksi, koska kalastuksessa on niin monta numero yksi suolaa, mutta yksi niistä ykkösistä on tää uudet vedet. Missä et ole ennen käynyt, se on aina ihan oma tuntumansa. Eiks ookki? Sä oot ihan samaa mieltä. Joo. Nyt pitää vielä jaksaa jumppaa toi soutuvedet toi ylämäki ylös ja hoitaa tohon kärrylle, mutta... No mihinkään mulla olikin kiire johonkin piti. Joo, me Anne-Maritin kanssa kannetaan. No kyllä kai, me Naskalin kanssa vähän jeesataan. Hieno homma. Kiitoksia. Ja kiitoksia kaikille seuraajille, että jaksoitte katella. Joo, lisää kiitoksia. On tulossa.